testataan tätä taloussuklaata. Tää on aika kallista. Olen vähän ennenkin maistanut, mutta näytän teillekin minun reaktioni tästä sitten. Siltään laadukas Fazer kyseessä. Meni kuin avaimet pöytään, semmonen ääni tuli. Tuo valo on ihan jees. Jees. Äijän naama näkyy, mutta ei se niin kauhean tarkasti näy. Nykyään mä näytän enemmän mun niinku suuta tai naamaa, kun mä teen näitä testejä. Aika makeeta. Nähdään pian seuraavassa videossa. Mitä lopuksi tapahtuu, että onko mulla kova jano vai ei. Sen näette seuraavassa videossa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.